jossa nämä kaikki reitit, sekä vihreä, sininen että punainen, kulkee samassa ja sitten toi vihreä reitti ensimmäisenä erkaantuu. Täällä on kaikin puoli hyväkuntoisia ja niistä pidetään hyvää huolta, että on oikein kiva ajaa. Korkeuseroja nyt tällä reitillä ei ole paljoakaan, ja tässä on yksi niistä harvoista niin sanotuista nousuista. Tosi lyhyt tämmöinen. Ja tässä yksi helppo nousu jälleen. Kaikki kalliot ja kivikot voi myös aloittelija ajaa ihan huoletta läpi, ei mitään ongelmaa. Ei tarvitse ottaa jalalla maasta tukea, kaikki menee ihan helposti.
vähän laskua ja sitten sen päätteeksi tuolla semmonen kivikko tuolla alhaalla. Ei paha. Vähän tämmöistä sorapintaista nopeampaa polkua välissä. On tämmöisiä kivoja ylityksiä muutama kappale täällä. Tässä pieni kivikko nousu. Ihan helppo.
oikein kivoja mutkia. Tässä tullaan taas lähelle tätä hiekkamonttua, että käytännössä ollaan jo ihan loppupäässä. Ja tässä nämä kaikki reitit on taas yhdistyneet yhdeksi reitiksi. Siis sininen, punainen ja vihreä. Sitten tullaan pump trackille ja ajetaan tätä kierros. Tällä nyt on kaiken kaikkiaan joku 2,6-2,7 kilometriä.